Ei mitään erityistä. Tämän yksinkertaisen harjoituksen tekeminen joka päivä tuo ihmeellistä voimaa. Etukäteen se voi tuntua ihmeelliseltä, mutta jälkeenpäin siinä ei ole mitään erityistä. Zazenin jälkeen en tunne erityisempää halua puhua. Tuntuu, että zazen riittää. Mutta jos minun on sanottava jotakin, tahtoisin puhua zazen-harjoituksen ihmeellisyydestä. Tarkoituksemme on vain ylläpitää tätä harjoitusta alati. Zazen sai alkunsa aluttomasta ajasta ja se jatkuu loputtomaan tulevaisuuteen. Ihmistä varten ei tarkalleen ottaen ole muuta harjoitusta kuin sen harjoitusta. Ei ole muuta elämäntapaa kuin sen elämäntapa. Sen harjoitus on todellisen luontomme suora ilmaus. Tietenkin kaikki toimintamme on todellisen luontomme ilmaisua, mutta harjoittamatta zazenia sitä on vaikea oivaltaa. Toiminnallisuus kuuluu ihmisluontoomme sekä kaiken olevan luontoon. Teemme aina jotakin niin kauan kuin elämme, mutta heti kun ajattelet, että teen tämän, tai minun täytyy tehdä, tai minun on saavutettava jotain erityistä, silloin et itse asiassa tee mitään. Voit toimia todella vasta luopuessasi, kun et halua enää mitään, etkä yritä tehdä mitään erityistä. Kun et halua toimiessasi saavuttaa mitään, silloin teet jotakin. Zazenissa ei tehdä asioita jonkin vuoksi. Voit luulla tekeväsi jotain erityistä, mutta oikeastaan vain ilmaiset todellista luontoasi. Toimit sisimmän halusi mukaisesti. Niin kauan kuin harjoitat zazenia tietyn päämäärän vuoksi, se ei ole aitoa harjoitusta. Tämän yksinkertaisen harjoituksen tekeminen joka päivä tuo ihmeellistä voimaa. Etukäteen se voi tuntua ihmeelliseltä, mutta jälkeenpäin siinä ei ole mitään erityistä. Olet vain oma itsesi, ei sen kummempaa. Eräässä kiinalaisessa runossa sanotaan, menin ja palasin, ei mitään erityistä. Rosan on kuuluisa sumuisesta vuoristaan ja sekkovedestään. Ihmiset ajattelevat, että mahtaa tuntua ihmeelliseltä nähdä kuuluisa vuoriono sumun peitossa sekä vesi, jonka sanotaan peittävän koko maan, mutta jos menet paikan päälle, näet vain vettä ja vuoria, ei mitään erityistä. Jostain käsittämättömästä syystä ihmiset, jotka eivät ole kokeneet valaistumista, pitävät valaistumista ihmeellisenä. Jos he valaistuvat, se ei ole mitään, mutta kuitenkaan se ei ole ei mitään. Ymmärrätkö? Lasten äidille lasten olemassaoloon ei liity mitään erityistä. Sama pätee zazeniin. Jos harjoitat jatkuvasti, saat kyllä jotakin. Ei mitään erityistä, mutta siitä huolimatta jotakin. Sitä voi sanoa universaaliseksi luonnoksi tai buddha-luonnoksi tai valaistumiseksi. Sitä voi kutsua monella nimellä, mutta sen oivaltaneelle se ei ole mitään ja silti se on jotain. Ilmaistaessamme todellista luontoamme olemme inhimillisiä olentoja. Muulloin emme tiedä, mitä olemme. Koska kävelemme kahdella jalalla, emme ole eläimiäkään, mutta jollemme kerran ole eläimiä, niin mitä sitten olemme? Ehkä olemme aaveita, emme tiedä, miten nimittäisimme itseämme. Tällainen olento on oikeastaan harhaa, vailla todellista olemassaoloa. Emme ole enää ihmisiä, mutta silti olemme olemassa. Kun sen ei ole zeniä, mitään ei ole olemassa. Älylliseltä kannalta puheessani ei ole järkeä, mutta todellista harjoitusta kokeneet ymmärtävät kyllä, mitä tarkoitan. Kaikella olemassa olevalla on oma luontonsa, Buddha-luonto. Parinirvana sutrassa Buddha sanoo, kaikella on Buddha-luonto. Kuitenkin Dogen luki lauseen näin, kaikki on Buddha-luontoa. Näissä lauseissa on selvä ero. Jos sanotaan, että kaikella on Buddha-luonto, sen mukaan Buddha-luonto sisältyy olemassaolon eri muotoihin, siis Buddha-luonto ja olemassaolon eri muodot eroavat toisistaan. Sen sijaan sanonta, että kaikki on Buddha-luontoa, tarkoittaa, että kaikki on Buddha-luontoa sellaisenaan. Siis jollei ole Buddha-luontoa, ei ole yhtään mitään. Jokin Buddha-luonnosta erillinen on pelkkää harhaa. Se voi olla olemassa ainoastaan mielikuvituksessa, ei todellisuudessa. Ihmisenä oleminen on Buddhana olemista. Buddha-luonto on vain toinen nimi ihmisluonnolle, todelliselle ihmisluonnollemme. Siispä silloinkin, kun et tee mitään, oikeastaan teet jotakin. Ilmaiset itseäsi, ilmaiset todellista luontoasi. Silmäsi ilmaisevat, äänesi ilmaisee, käytöksesi ilmaisee. Tärkeintä on ilmaista todellista luontoa äärimmäisen koruttomasti, tilanteen mukaisesti ja kunnioittaa sitä pienimmässäkin olemassaolon muodossa. Jatkaisesi tätä harjoitusta viikosta ja vuodesta toiseen, kokemisesi syvenee syvenemistään ja kattaa kaikki arkielämäsi toimet. Tärkeintä on unohtaa täysin kaksinaiset käsitteet ja ajatus saavuttamisesta. Toisin sanoen, harjoita zazenia määrätyssä asennossa, älä ajattele mitään, istu vain tyynylläsi odottamatta mitään. Lopulta palaat omaan todelliseen luontoosi, eli todellinen luontosi palaa itseensä.